Moi! Jos sä oot kattanut edes pari mun videota, niin sä tiedät jo, että mun mielestä ja tieteellisen tutkimuksen mukaan luonnollinen menetelmä on paras tapa oppia vieras kieli. Mutta missä muodossa sun kannattaa opiskella? Monet opiskelijat etsii ryhmäopetusta, koska on kivempi opiskella ryhmässä muiden kanssa kuin yksin. Ensimmäinen ongelma tässä on kuitenkin se, että ryhmäopetusta on yleensä 2 tai ehkä 3 kertaa viikossa ja loput ajasta sä et välttämättä opiskele suomea ollenkaan. Me monesti tullaan tosi riippuvaisiksi näistä oppitunneista ja opettajasta, eikä välttämättä edes yritetä opiskella niiden ulkopuolella. Meidän aivoille taas olisi paras saada altistusta sille kielelle lähes päivittäin, ainakin 10-15 minuuttia per päivä. Toinen ja oikeastaan suurin ongelma on se, että kielen oppiminen tapahtuu sun aivoissa, joten ryhmäopiskelusta ei ole oikeastaan muuta hyötyä kuin se, että sä et tunne oloa niin yksinäiseksi. Ja jos sulla on ryhmäopetusta tiettyyn aikaan, sun on pakko mennä sinne. Mutta itse kielen oppimisen kannalta mä sanoisin, että sillä ei ole oikeastaan mitään vaikutusta sun edistymiseen. Päinvastoin. Jos sun täytyisi hinkata samaa vanhaa äänitettä 10 kertaa vaan siksi, kun peräpulpetin Jorma ei vieläkään ymmärrä sitä, niin sun motivaatio lopahtaisi alta aikayksikön. Myös toisinpäin. Jos sun opettaja etenee vinhaa vauhtia ja sä putosit kärryiltä jo ekassa lauseessa, niin sulta saattaa mennä ohi koko oppitunti. Tämän takia mun käyttämä metodi perustuu sun henkilökohtaiseen oppimiseen ja mun mielestä paras formaatti kielen opiskeluun on omatoiminen verkkokurssi. Omatoimisella verkkokurssilla mä tarkoitan sellaista kurssia, jonka materiaali on pääasiassa videoina, äänitteenä tai pdf-nä ja sä voit opiskella milloin sä haluat. Sä saatat ajatella, että no olipa yllätys, koska mullahan on Suomen verkkokurssi, mutta miksi sä luulet, että mä ylipäätään tein tämän verkkokurssin? Koska se on tehokkain tapa oppia suomea. Mutta minkä tahansa omatoimisen verkkokurssin sä päätät tai et päätä ostaa, se syy, miksi se on mun mielestä kaikkein tehokkain tapa oppia suomea, on ensinnäkin se, että sä voit opiskella missä ja milloin sä haluat. Mulla on paljon opiskelijoita esimerkiksi Pohjois-Amerikasta, jotka ei pääsisi Suomeen lähiopetukseen eikä edes verkossa tapahtuvaan ryhmäopetukseen aikaeron takia. Toinen omatoimisen verkkokurssin etu on se, että sä voit edetä sun omaa vauhtia sen mukaan, miten sun aivot omaksuu suomea. Sä et putoa kärryiltä, koska sä itse päätät, kuinka nopeasti sun kärryt kulkee. Mikä kielikuva? Ja jotta tällainen omatoiminen opiskelu ei olisi täysin yksinäistä, niin mun mielestä, ja tätä mä teen mun omalla kurssilla, on hyvä liittää siihen jonkinlainen live-osuus. Meillä on joka kuukausi tapaaminen Zoomissa, jotta opiskelijat voi tavata toisiaan, kysyä multa kysymyksiä suoraan ja myös saada vähän lisäharjoitusta, koska me tehdään aina tällainen tarinankerrontaharjoitus, joka on toinen tapa käyttää luonnollista metodia. Mutta nämä tapaamiset on tavallaan lisäresurssi mun opiskelijoille ja pääasiassa niiden oppiminen tapahtuu mun kurssin materiaalien avulla. Olisiko hyödyllistä käydä ryhmäopetuksessa pari kertaa viikossa sekä opiskella itsekseen muina päivinä? Ehdottomasti, jos tämä ryhmäopetus käyttää myös luonnollista oppimistapaa. Mutta tässä tulee esteeksi nopeasti hinta, koska live-opetuksesta tietenkin maksetaan tuntimäärän mukaan, joten mä oon yrittänyt löytää kaikkein tehokkaimman tavan ilman, että sun täytyy maksaa ittees kipeäksi. Okei, kerro mulle kommenteissa, mikä on sun lempparitapa opiskella vierasta kieltä, lähiopetus, verkossa, ryhmässä, yksin ja kerro myös, minkä takia tää on sun lemppari. Nähdään ensi videossa, moikka!